Kokkolan kaupungin tulevaisuus on siitä riippuvainen, että saadaanko me aikaa meidän kaupungissa kasvua ja kehitystä. Ensimmäiseksi meidän tulee saada meidän suuret teolliset investoinnit maaliin ja sitä kautta meidän kaupunkiin uusia työpaikkoja ja uusia asukkaita. Näillä me saadaan Kokkolaan kaupungin talous tasapainoon, että me voidaan turvata meidän palveluiden tulevaisuus. Näiden uusien asukkaiden, uusien työpaikkojen ja niistä syntyvien verotulojen kautta me pystytään myös kehittämään meidän kaupungin palveluita ja investoida tulevaan. Mä haluan, että Kokkola on kaupunki, jossa tapahtuu, joten tulevalla valtuustokaudella meidän pitää panostaa meidän kaupungin tapahtumatuotantoon ja myös siitä, että meillä on elinvoimainen ja aktiivinen kaupunkikeskusta. Tämä saadaan myös sillä aikaan, että me kaavoitetaan ja rakennetaan lisää kaupungin keskustaan asumista. Ja nyt onkin hyviä merkkejä ilmoilla, kun Rautatien tori on lähtenyt rakentumaan KPO-hotellihankkeen myötä. Mä oon ehdolla Kokkolan kaupunginvaltuustoon numerolla 163. Jos haluat kasvaa ja kehittyvän Kokkolaan, niin äänestä Oliver Pietilää Kokkolan kaupunginvaltuustoon.